Vain nöyrät voivat kasvaa. Nyt tuli valtava. Vain nöyrät voivat kasvaa suuriksi, sillä heidän ekonsa ei ole esteenä. Ekoa täynnä oleva ihminen on kuin tyhjä kummiseva tynnyri. Vain tyhjä astia, josta sisältö puuttuu. Kunnianhimo, maallinen ahneus, minäkeskeisyys eivät ole sisältöä. Mutta nöyryys on kokonaisuutta. Enkä puhu mitään polvillaan ryömimisestä, vaan minä puhun ihmisestä, joka ei itseään kohota eikä suurentele, ei edes ajattele sellaisia, vaan ajattelee yhteistä etua. Koko ihmiskuntaa ja itseään sen osana. Mutta hän arvostaa itseään, koska hän tietää, mitä hän tekee ihmiskunnan hyväksi. Kuinka hän rakentaa ihmiskunnan perustaa uudelle aikakaudelle. Mutta hän on nöyrä, koska hän ei kulje ego edellä rintarottingilla, vaan rintarottingilla suuressa rakkaudessa. Täynnä suvaitsevaisuutta, anteeksiantoa, kiitollisuutta elämästä ja mahdollisuudesta olla luomassa yhdessä minun, teidän todellisen äitinne kanssa, uutta paratiisia maan päälle. On suurenmoista, rakkaat valonlapseni, saada yhdessä teidän kanssa luoda ihana maailma ihmiskunnalle, rauhan tyyssiä, jossa harmonia, tasapaino, yhteistyö valomaailman kanssa kukoistavat rinta rinnan, missä kukaan ei pelkää toistansa, kukaan ei ole väkivallan uhri ja sairaudet katoavat, koska pelot ja huolet luovat sairautta. Stressi synnyttää vaivoja ja ongelmia. Mutta tasapainon ja harmon maailmassa rakkaus kukoistaa. Rakkaudellinen kommunikointi poistaa pelot ihmisten välillä. Minä annankin sinulle, rakas lapseni, joka valmistaudut ottamaan enkeleitä vastaan. Mieti tätä. Kun ihminen puhuu ihmiselle arvostavasti ja kunnioittavasti, välittämättä miltä tuo toinen näyttää, minkä värinen hänen ihonsa on tai minkä ikäinen hän on, taikka kuinka muodikkaasti tai vähän muodikkaasti hän on pukeutunut. Vain nähden edessään Jumalan luoman, minun lapseni, jolla on synnyinlahjoja yhtä paljon kuin sinullakin. Antaen ystävällisyyttä, välittämistä ja kuunnellen toista arvostavasti. Se on uuden ajan rakastavaa, iloitsevaa kommunikaatiota. Ja se poistaa pelot ihmisten keskuudesta. Se luo siltoja ihmisten välille rodulta toiselle, uskontokunnasta toiseen. Te tulette nauttimaan rakastavasta kommunikoinnista, mutta se onnistuu vasta, kun kutsutte iloon enkeliä. Tuota ihanaa, mahtavaa voimaenkeliä, jonka nimi on Zoiel, ja hänen arkeijansa, jonka nimi on Delight. Tuo turkoosikultainen valo saa teidän sydämen
yläpuolella kurkkukeskuksen ja sydänkeskuksen välissä olevan Kateenkorvan kohdalla olevan uuden ajan korkeamman rakkauden keskuksen aktivoitumaan. Ja se alkaa pulputa iloa ja onnea. Ja turkoosin hehkuisena. Ja alkaa luoda kultaiseksi muuttuvaa auraa sinun ympärillesi. Ja kun sinä puhut ja annat siihen hyväksyntääsi, tuon sakran kahdeksikkomallinen energia kierrättää sinun puheesi sydänkeskukselta kurkkukeskukselle ja takaisin. Rakkaudellista kommunikointia. Pelkoja poistavaa, parantavaa puhetta, jossa ekoa ei ole edes mausteeksi. Vain lapsen kaltaista iloa ja onnea kommunikoida toisen ihmisen kanssa. Ääretön rakkaus pulppuaa rinnassasi ja luo yhteyden toiseen ihmiseen. Ja jos katsot hänen Kateenkorvan kohdalle hänen rintaansa ja näet siinä turkoosin pulputuksen, olet tehnyt hänenkin korkeamman rakkauden akapesakran aktiiviseksi. Ainakin olet aktivoinut sen. Ja tuo ihminen alkaessaan puhua kunnioittavasti toiselle ihmiselle aktivoi itse korkeamman rakkauden sakransa. Ja niin, rakkaat lapseni, maailma alkaa parantua. Sairaudet alkavat kadota, pelot katoavat ja rauhaisat energiat virtaavat ihmiseltä toiselle, ihmiskunnalta toiselle, uskontoryhmältä toiselle. Rakkaat lapseni, tuota kaikkea edistämään, minä lähetän enkelin teidän luokse. Jääkö taivaaseen enää yhtään enkeliä, kun minä lähetän 10 miljardia heistä teidän luokse? Vastaus on, ei ainoatakaan. Ja miksi ei? Koska minä uhraan kaikki enkelini teille. Koska sinä, rakas ihmissielu, aikoinasi uhrasit itsesi. Tulit maan päälle, fyysiseen maailmaan. Inkarnoidut uudestaan ja uudestaan, koska halusit tarjota korkeimmalle Jumalalle kokemuksia aineessa elämisestä. Miten taivas voi olla ilman enkeleitä? Sen vuoksi, että taivas ja maa yhtyvät. Ei ole enää yhtään verhoa välissä. On vain loistavat säteilevät portaat, joita pitkin te alatte esteettömästi vaeltaa minun valtakuntaan. Ja minun valtakunnastani tulee sinun ja teidän valtakuntanne uusi paratiisi maan päällä. Olet siunattu ja rakastettu ja pyhitetty. Rakas lapseni ja koko ihmiskunta, johon sinä